Korus Cardio sydänvalmennus on sinulle yksilöllisesti suunniteltu kuntoutusohjelma vahvistamaan sydämesi hyvinvointia. Liikunnallinen sydänkuntoutus on suunnattu sepelvaltimotauti- ja diabetespotilaille sekä henkilöille, joilla on yksi tai useampi riskitekijä sairastua sydän- ja verisuonisairauksiin. Kuntoutuksessa yhdistyvät ravitsemusohjaus, voimaharjoittelu sekä EKG-valvottu turvallinen kestävyysharjoittelu. Toteutus tapahtuu pienryhmissä terveydenhuollon ammattilaisen ohjauksessa. Kaikki tämä kannustaa sinua tarttumaan terveelliseen ja liikunnalliseen elämäntapaan. Satakunnan ainoana Koruskardiota sinulle tarjoaa PDL-palvelut Oy Diavire. Sijoita sydämesi terveyteen ja ota yhteyttä jo tänään.